Tervetuloa retkeilyn maailmaan. Se on suuren videon paikka. Nyt on lokakuun 14. päivä vuonna 2023 ja mä oon saapunut Kainuun maakuntaan. Mulla on alkamassa tämmönen kolmen yön syysretki Teerisuon ja Lososuon soidensuojelualueelle. Semmoista vesisadetta ja pikkupakkasta on luvattu tän retken ajaksi. Mulla olisi tosiaan tarkoituksena muutama päivä käppäillä ihan kaikessa rauhassa täällä alueella ja ehkä vähän tän ulkopuolellakin. Pitää tietysti ottaa huomioon se, että päivä on lyhentynyt aika paljon, niin pitää hyödyntää mahdollisimman tehokkaasti tätä valosaa aikaa. Suunnitelma ei ole mikään kovin tarkka. Mä lähdin tuosta alueen länsireunasta liikkeelle pysäköintialueelta ja suuntaan aluksi itään tuon luonnonsuojelualueen pohjoisreunalle. Siellä on semmoinen kortelampi, minkä ajattelin käydä katsomassa. Siitä sitten lähden etelään, kävelen vähän niinku tämän luonnonsuojelualueen läpi, jos pääsen siitä yhden puron yli alueen eteläreunalle. Silloin saatan koukata tuonne maakuntarajan eteläpuolelle. Siellä on semmoinen Paistinvaaran luonnonsuojelualue, mistä löytyy Pääskivaara ja Pääskilampi, mitä haluaisin ehkä käydä kurkkaamassa. Sieltä sitten lähden vähän niin kuin takaisinpäin tuohon aloituspisteeseen. Matkan varrella käyn semmoisella Rajavaaralla. Se on tuossa Teerisuon ja Lososuon alueen keskellä aika lailla. Jonkin sortin mäki siis näyttäisi olevan siellä. Se näytti kartalla ihan mielenkiintoiselta paikalta. Siitä pysäköintialueelta lähtee tämmönen 11 kilometriä pitkä ympyräreitti, minkä varrella on 2 tai 3 tulipaikkaa. Yhdellä niistä tulipaikoista taisi olla myös laavu. Mä kuljen nyt ainakin alkumatkaa tätä reittiä pitkin. Ja voi itse asiassa olla, että mä menen ensimmäiseksi yöksi semmoiselle multisärkän tulipaikalle. Ei sen takia, että pitäisi tehdä tulet tänään, mutta se on vähän niin kuin siinä matkan varrella. Tuossa alkumatkasta tuli yksi pirteä retkeilijäkaksikko vastaan ja ne sanoivat, että ne oli saanut ihan rauhassa kulkea tämän reitin ympäri, mikä on tietysti ihan hyviä uutisia. Sitä manasivat, että täällä on infra vähän huonossa kunnossa. Juhu, huomasin kyllä itse ihan saman tuossa jo alkumatkasta, että nämä pitkospuut on välillä tosi lahossa kunnossa ja pari siltaa oli tuossa, mitkä oli romahtanut. Ja sitten vettä on ihan yleisesti reitillä siellä täällä. Et ilman kumppareita voi olla vähän vaikea kulkea täällä. Mutta mä muistan lukeneeni, että tänne oli joku kunnostussuunnitelma. Voi olla jopa, että ne on aloittanut sen jossain kohdassa. No se aurinko laski sitten aika nopea. Tämä on kyllä aika vihoviimeistä hommaa, tämä tarpin virittäminen pimeässä, nälkäisenä ja väsyneenä. Mä tein aluksi semmoisen vähän avoimemman louet-tyyppisen majotteen, mutta en tiedä kääntyykö tuuli vai mitä tapahtui, mutta se tuntui sitten vähän jotenkin suojattomalta. Niin mä teen nyt tämän varman nuuskamuikkusmallin. Tän saa vielä tästä päädystäkin kiinni, jos alkaa kuumottaa. Huomenta. Sisäinen herätyskello ei herättänytkään mua 6 tänään, vaan vasta 8. Olisi varmaan pitänyt laittaa kuin herätyskello. Mä heräsin jossain vaiheessa tuossa yöllä ja oli tää sade lakannut ja tuntui olevan ihan hyvä keli silloin, mutta
Se on nyt vähän muuttunut, että pitää kerää henkisiä voimia, että jaksaa alkaa purkamaan tätä leiriä ja lähteä liikkeelle. Mun vesipolitiikka menee tällä retkellä niin, että juomavedet mä suodatan ja sitten sitä vettä tulee muutenkin keiteltyä. Niin mä otin eilen illalla ja tänä aamuna vähän ruokaa ja kahvivettä ja semmosesta suolätäköstä, mikä siinä tulipaikan vieressä on. Aika puhtaalta se näytti niinku päälle päin. Joo, kun mä lähdin siinä liikkeelle, niin kulin vähän matkaa sitä reittiä takaisinpäin, mitä mä kulin eilen. Ja siitä sitten sen yhden sillan jälkeen lähdin itään ihan kompassisuunnalla. Tuossa mun oikealla puolella on tommonen iso avosuo. Ja sitten mun vasemmalla puolella, muutaman sadan metrin päässä, on tän luonnonsuojelualueen raja. Ja niin kuin aina ennen jokaista reissua, niin mä oon katsellut ilmakuvia tältä alueelta, ihan uusia ja sitten vanhoja. Ja tässä luonnonsuojelualueella on aika vanhoja metsiä, tai siis vanhimmat ilmakuvat, mitä mä löysin, oli 50-luvulta. Eikä tämmösen maalikon silmiin ainakaan osunut mitään isoja avohakkuita. Kyllä täällä on tietysti väli tullut semmosia läikkiä eteen, missä on selkeästi nuorta havumetsää. Mutta todennäköisesti täällä on vielä vanhempaa. Aika harvinaista se kyllä tuntuu olevan, että löytää mitään semmosia oikeita vanhoja metsiä. Tän on hiljattain tähän luonnonsuojelualueeseen lisätty yksi semmonen laajennusosa. Niin siellä onkin sitten vähän tuorempaa metsätaloutta tai sen jälkiä. Ja sitten tietysti tässä ympärillä on ihan semmoista nytkin käytössä olevaa metsää. Tuun kyllä kulkemaan varmaan vähän jokaisen sorttisessa metsässä tällä retkellä. Mä joudun nyt ilmoittamaan, että mä käännyin takaisin päin. Harvemmin käy ihan tälleen, että pitää jo alkumatkasta kääntyä 180 astetta ja tehdä suunnitelmat uusiksi. Mutta tonne korpeen on vaan noussut niin paljon vettä, että siellä liikkuminen on todella hankalaa. Ja mä olin vasta ihan alkuvaiheessa siellä. Se olisi jatkunut tosi pitkään. Ja sit siinä on vielä se, että siellä olisi ollut se yksi puron ylittäminen, rajapuro nimeltään. Ja koska nämä kaikki aikaisemmat purot, mitä mä oon täällä nähnyt, on tulvinut aika reippaasti, varmaan näiden sateiden takia, niin en kyllä viitti lähteä sinne. Se olisi ollut vähän semmonen, että sieltä olisi sitten ehkä pitänyt kuitenkin kävellä takas, mut jonkun päivämatkan jälkeen se olisi ehkä tyyppinyt vähän enemmänkin. No mä menen nyt takas tohon reitille ja kattelen sinne sitten, että miksi mä vaan siihen
laavulle hengailemaan vai? Sieltä jostain kyllä pitäisi sinne rajavaaralle edes päästä. Mutta voi olla, että se viereinen luonnonsuojelualue jää kyllä tarkastamatta. Joo, mä tulin tosiaan takas tähän reitille. En mä kauan ehtinyt olla poissa. Pakko sanoa, että vähän ankealta tuntuu, vaikka tää oli kyllä ihan oikea ratkaisu. Kohtapuoliin tulee rajapuron ylittävä silta vastaan. Mun pitää sit vähän sen jälkeen päättää, että meneekö mä sinne laavulle vai lähtisinkö mä sinne rajavaaralle, jos sinne löytyy joku reitti. Tää on kai se rajapuro. En tiedä kuinka leveä tää on normaalisti, mutta tällä hetkellä tää on joku tämmönen 10 metriä leveä sekamelska. Toi puro selkeästi tulvii ja tota vettä on noussut tähän ympärille aika lailla. Jossain koissa näyttää siltä, että saappaanvarsi jopa saattaisi riittää, mutta sit jos miettii, että tää on suolla, niin kyllä se pohjakin sit upottaisi aika lailla. Ja sit monessa koossa tää on ihan sen verran syvää, että mä näen ihan suoraan, että en lähtisi siitä kokeilemaan. Että jos mä olisin jatkanut sinne päin, mihin mä lähdin aamulla, niin en usko, että olisin sielläkään päässyt tästä yli. Niin varmaan oli ihan hyvä, että tuli nyt täältä reitin kautta. Näin mä ainakin yritän uskotella itselleni. Mä kyllä taidan lähteä kokeilemaan, että pääsisikö sinne rajavaaralle. Tästä jostain. Mut pitää kyllä syödä eka. Täällä ylempänä rajavaaran seudulla on vähän paremmat kulkumaastot. Tuossa vieressä on semmoinen muutaman kilometrin pituinen laakso, minkä pohjalla se rajapuro virtaa vetisten soiden keskellä. Mä kuljen vähän niin kuin siinä laakson yläreunalla ja en ole päättänyt vielä mihin asti menen tänään. Kello on 4, jotenkin kummasti tuntuu, että nyt jo alkaa hämärtää. Mut jos tuossa tulee joku hyvä leiripaikka vastaan, niin virtän tarppini siihen. Jos ei tule hyvää leiripaikkaa vastaan, niin se pitää virittää sitten kuitenkin johonkin paikkaan. Kävin hakemassa vettä tuolta alhaalta purosta ja huomasin, että mun veden suodatin reistailee. Se on kyllä ennenkin reistailua, mä oon koittanut korjailla sitä ja puhdistaa niitä filtreitä ja kaikkea tämmöistä. Mutta ei se vaan ilmeisesti pysy kunnossa. Aamulla se vielä toimi, mut nyt oli samat vanhat ongelmat siinä läsnä. Ei kyllä nyt ihan nappiin mene tää homma. Nyt alkoi sataa tää lunta tai räntääkin. Lumi ei sinänsä haittaisi. Mut joo. Ei auta muu kuin pistää toi tarppi pystyä ja mennä sen alle murjottaa.
No niin, huomenta vaan. Eilisiltä menikin sitten tässä tarpinnalla. Ja mulla oli parhaimmillaan ihan mukavat oltavat. Luin kirjaa ja join teetä ja löhöilin makuupussissa. Mut mä kuitenkin päätin, että mä lähden nyt tänään pois täältä päivän etuajassa. Tuntuu, että on ollut vähän huono onnea matkassa. Keliolosuhteista on mun mielestä vähän tyhmä valittaa, koska sää on mitä se on. Eikä se nyt voi sillä lailla mennä, että itselle optimaalinen sää olisi just aina siellä minne menee. Mut kyllä se jotenkin mielialaa vähän laskee, kun toi sade on vähän niinku koko ajan läsnä, vaikka mä oonkin semmonen syysfiilistelijä. Ja sit kun sitä vettä on siellä korvessa ja tuolla puroissa niin paljon, että mahdollisuudet jää aika vähäisiksi, että mäkin tykkään niinku reittien ulkopuolella kulkea. Niin ei jäisi oikeastaan viimeisen vuorokauden tehtäväksi mitään muuta kuin kykkiä laavulla. Se on tietysti jonkun aikaa mukavaa, mutta joku raja sentään. Sit kun on vähän tota varusteongelmaakin tossa, että suodatin reistailee ja sit tossa mun makualustan venttiilissäkin ilmeni joku vika eilen. On se nyt pitänyt ilmansa, mut jotenkin en mä tiedä, sekin tuntuu oltaan pahalta enteeltään. Sit semmonen metatason ongelma, eli kameran jalka vähän reistailee ja se on vähän ehkä hankala käyttää nyt. Niin. Ja sitten vielä siihen päälle, että on vähän ehkä ollut ajatukset muualla. Niin kyllä se nyt vaan täytyy tehdä tämmönen ratkaisu. Kerään tästä kamani ja lähden käppäilemään sinne pysäköintialueelle. Eli takaisin päin. Mä kuulen nyt reilusti ylempänä kuin eilen. Eli täällä vaaran, tai mikä harjanne tää onkaan, täällä päällä. Jossain vasta tulee se reitti vastaan. Siinä on varmaan pari suota ylitettävänä. Ja siitä sitten lähtöpaikalle takaisin. Oisahan sitä kyllä kelvonut viettää iltaa tässä laavulla. Polttaahan kunnolla noita verorahoilla ostettua pöllejä. Metrin liekit ja naama punaisena ja nakit tirisee. Oisahan sitä voinut joo.
No niin, tää oli tämmönen reissu. Ei mennyt ihan suunnitelmien mukaan, mutta tulipahan lähettyä ja pääsin siitä taas nauttimaan luonnosta. Kiitos sulle, kun jaksoit katsoa tänne asti. Ja kiitos kaikille teille, ketkä olette noita mun aikaisempia videoita katsellut ja olette jättänyt tykkäyksiä ja kommentteja. Ja erityiskiitos tietysti kanavan tilaajille. Joku jättää sinne monesti semmoisen kommentin, että lisää videoita kiitos. Ja se on ihan niin hyvä kommentti kyllä, mutta mä voisin nyt tässä videolla jo ennakkoon antaa sen mun perusvastauksen siihen, että kaikenlaista on suunnitteilla. Mutta nyt mä taidan lähteä Nurmekseen kaffelle. Mä toivotan hyvää syksyn jatkoa ja katsellaan sitten seuraavalla videolla. Se on moro!